Me kaikki nämä keinot käyttöön, niin kuin me tietysti otammekin. Tässä oli hyviä asioita, jotka varmaan tulee toteutettavaksi, niin siitä huolimatta näyttää siltä, että kun katsomme vähän pitemmälle tulevaisuuteen, meillä oma väki ei riitä. Meidän juuri tämä demografinen kehityksemme, väestön ikääntyminen johtaa siihen, että töitä jää tekemättä. Meillä on tavattoman suuri huoli siitä, että avoimella sektorilla, siis elinkeinoelämän palvelukseen, ei saada riittävästi työvoimaa, jota kautta voidaan rahoittaa koko järjestelmää, voidaan sillä tavalla ylläpitää hyvinvointiyhteiskuntaa, koska vain sillä tavalla tietysti voidaan maahan saada verotuloja syntymään. Että tässä joka tapauksessa mielestämme tulee ottaa kantaa pitkällä tähtäyksellä, joko ajautua siihen, että Suomeen saadaan työperäistä maahanmuuttoa runsaasti, tai sitten aktiivisesti toimenpiteen nimenomaisesti tehdään siellä jotain. Onko vielä kysymyksiä patterissa? Kysymyksiä on tietysti aika runsaasti. Mä toivoisin, että voisin vielä tässä kysyä maahanmuutosta tai muista kysymyksistä. Tämä maahanmuutto on tietysti joka suhteessa aivan keskeisiä tulevaisuuden suuren kysymyksiä, mutta jos me mietitään vielä muita asioita, jotka liittyy tähän julkiseen talouteen, miten te näkisitte julkisen talouden tasapainottamisessa toimittavan? Tulisiko meidän tai joudummeko me jatkamaan tätä velkaantumisen tietä? Pystymmekö me leikkaamaan julkisia menoja vai uskotaanko me talouskasvun ratkaisevan nämä ongelmat? Millä tavalla te nyt ajattelette? Käydäänpä todellakin tiivis keskustelu tästä, että ratkaiseeko talouskasvu tämän ongelman vai leikkaus? Jos talouskasvu ratkaisisi kaikki meidän ongelmat, niin ne olisivat jo ratkeneet, eikö niin? Me